dahin. Sighted on target. Ja, knacke. Never mind. Alles. Mennään. Annoin vähän hyvää. Hyvä. Ei vaan siihen. Sieltä sitten niputaan joo mäestä. Siinä on kaukka. Hyvä. On tärkeä. Nice. Onks siinä tota pleittei? Tässä on vaan muu. Mä oon koko ajan vittu mais. Tää vaan. Pääset sä... ...pohduttaa mua. Hyvä, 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 hyvä. Siinä ois kauppa, ostetaanko vähän pleittiä? Joo, katol. Toinen pois, no toinen vielä. Jep. Tappa. Näkee, no kato, kato, kato. Jauni. Okei, niillä on. Sending a frag out. Tapoin pois. Confirmed. Täällä on yksi äijänä elossa. Sopii. Missä? Onks tietoa? Downi. Täällä on kaksi äijää. Tää on 2-1. Mä oon downis. Uskallaks me tulla? Se ajaa tossa, ei oo ultrapuolella tossa. Juoksee pois, juoksee pois. Hyvä, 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 hyvä. Kyllä! Oi. Hui! Ihan kohtuullinen matsi, mehän mullakin 8 killiä peräti.